Moikka! Mä oon Emilia ja mä oon 12 vuotta, täytän 13. Ja mä päätin kokeilla tätä vloggaamista. Mulla on ennenkin ollut vlogi mun kaverin Martan kanssa, mutta se ei oikein onnistunut, koska me ei tehty niin paljon niitä videoita. Meillä on ehkä 2-3 siellä ja sitten ei enää. Ja sit me ei enää jaksettu tehdä sitä, mutta en usko, että tässä nyt käy niin, koska mä oon aika innostunut tästä. Mä pyrin olla mahdollisimman niin kuin oma itteni täällä, kun mä teen näitä videoita. Ja niin. Ja mä aloitan tämän vloggaamisen, koska mä en tiedä, mutta se vaan tuntuu kivalta aloittaa ja jotenkin tuli kiinnostus taas uudelleen. Ja mä harrastan tosiaan ratsastusta. Kaikki varmaan luulee, että mä oon semmonen heppatyttö, että mä puhun pelkästään hevosista näissä videoissa, mutta en usko, koska mä en nyt sekoita tätä vlogia ja ratsastusta. Niin. Ja sitten mua voi luulla semmoiseksi, tai mä ainakin veikkaan, että kommentteihin, jos niitä kommentteja tulee, niin jotkut voi olla myös semmosia, että mä oon liian nuori tekee vlogia ja jotain sellaista. Että kyllä mä otan negatiiviset kommentitkin ihan vastaan, että ne voi olla myös niinku opettaviakin ne kommentit. Ja niin aion olla ihan tosiaan aktiivinen. Anteeksi, kun mä läprään näitä koroja. Niin, eli tulee niitä videoita ihan postauksista maihin ja tollein. Sitten jotkut sanoo kans kommenteissa, että mulla pitäisi olla blogikin, koska mä bloggaan. Mutta mun mielestä se ei ole ihan niin tärkeää, että jos mulla on blogi, niin pitäisi olla blogikin. Et jotkut on sitä mieltä, mutta mä oon eri mieltä. Ja sitten, niin tosiaan, harrastan ratsastusta. Ja tollasta. On eläimiä kotona. Gerbiileitä, marsuja ja koiria. Niin olisi kiva saada jotain seuraajia, etten mä ihan yksikseen täällä puhu. Niin, ja tulee tosiaan ihan aktiivisesti niitä. Ja no, seuraavaa videota sitten odotellessa. Niin, moikka!